eikä sitten alakenttillä palataan tähän aiheeseen. Toivon mukaan. Ladies. Joo. Auttaako muuten tämä, että sanoo hieman pöydäksi sitten heille? How you doing? Joo, ilmeisesti ei. Lauletaan kuitenkin seuraavaksi pophenkinen serenaadi. Tämä on nyt sitten... Anteeksi, että te ette ole missään nimessä hiehopöytä, se oli tämä Jussi, joka sen sanoi. Te olette ehdottomasti hieno pöytä. Niin tämä seuraava kappale on teistä kaikista. Tämä on hieman tällaista rock and roll -tyyppisempää musiikkia. Ja... Mikä siinä nyt on? Ja nämä ovat siis 99 juhlat täällä. No niin joo, eli siis lauletaan biisin. Tämä vielä tähän loppunut.